on tässä vieressä pakolainen. En minä mikään pakolainen. Minä turkis. Aivan. Mitä sä sitten täällä teet muuta kuin pakennet omaa maatas? Kuule, mulla on hankittu Habib vaimo täällä. Ja sitten minä teen paljon töitä, hyvää työpaikkaa. Aivan. Elikkä pitsoja pyörittelet harvasen päivän ja lihotat meitä suomalaisia. Kuule, Habib, minä maksan paljon. Minä maksan paljon veroa ja töitä niin paljon, että riittää yksityisyrittäjä, tiedätkö? Aivan. Kuule, ei se yhteiskunta sillä tavalla pyöri, että me kaikki täällä maksettais veroja. Ymmi maksais veroja, Jaska maksais veroja. Puva. Jäillä Habib, asun Ollikkalassa, Ollikkala. Aivan, että Ollikkalasta olet tuollaisen rusketuksen saanut. Hei, kuule, yhtä ruskea kuin kaikki naapuritkin. Aivan. Kuule, pakolainen. En mä voi tässä sulle nyt Michael Jacksoniksi muuttua.